kattelemaan vielä hirveästi. Vähän tuulee, kuten huomaa, että hiukset menee koko ajan naamalle. Mutta me vähän nyt katsellaan, että mitä kaikkea täällä on. Ja nähtiin jo toi talvipalatsi ja se on kyllä ihan sairaan hieno. Odotan jo innolla, että pääsen katsomaan sisältä, että millainen se oikein on. Tässä on Pietarin sirkus. Se on tosiaan tämmöisessä niin kuin rakennuksessa eikä teltassa, mihin me ollaan ehkä totuttu Suomessa, että ne on yleensä ulkona, mutta tää on tämmönen ihan niin kuin teatteri. Moikka kaikki! Toinen päivä Pietarissa on alkanut. Me ollaan tällä hetkellä tässä Kesäpuisto-nimisessä paikassa, joka on aivan ihana. Tää on enemmän mun mielestä niin kuin metsäalue täällä ihan kaupungin keskustan läheisyydessä. Täällä on tosi paljon puita ja viheralueita ja täällä on tämmönen suihkulähde. Ihana tuolla taustalla. Aika tämmönen kiva alue, mihin voisi lukea vaikka vähän kirjaa ja rentoutumaan. Ja täällä on myös tosi paljon parempi ilma nyt tänään, paljon lämpimämpää ja aurinkoisempaa. Eilen satoi vettä ja oli aika kylmä, mutta toivottavasti tänään on vähän lämpimämpi ja kivempi ilma. Nää on siis kaikki suklaata. Ollaan tämmöisessä, mikäköhän näin on joku herkkupuotikauppa, niin täällä on siis ihan kaikkea mahdollista. Ihan sairaan hienon näköisiä suklaita, mutta on kyllä hintaakin sitten jonkun verran. 1000 ruplaa on siis noin 15 euroa, eli tämmönen yksi levy maksaa noin 15 euroa. Mutta täällä on kaikenlaista. Nääkin on tosi hienon näköisiä. En tiedä miten tätä paikkaa niin kuvailisi. Ottakaa näitä kakkuikin. Ihan sairaan ihanan näköisiä. Kaikki noi leivoksetkin. Siis en kestä. Täältä saa myös tämmösiä perinteisempiä viinereitä ja sitten on jotain tommosia croissantteja ja jotain suolaisia leivonnaisia myöskin. Jotain quiche. Tämmösiä juustopiiraita näköjään. En usko, että itse ostan mitään, mutta siis ihan sairaan hienon näköisiä kaikki kakut ja muut, mitä täällä on. Mutta on kyllä hintaakin aika monella täällä tuotteella sen verran, että tuskin ostan nyt mitään tällä kertaa. Tässä on kouluvaatteita tälle kaudelle. Haluaisitko te pukeutua tommosiin, kun menette kouluun? Taas kolmas päivä Pietarissa alkanut ja me ollaan täällä Eremitaasin luona. Se on siis toi vihreä palatsi tuolla takana. Se on siis tsaarin ajan palatsi
Ja siellä on nykyään kaikkia hienoja taidearteita. Me ollaan menossa niitä nyt katsomaan seuraavaksi. Se on siis aivan massiivinen. Tuskin ehditään käydä ihan joka osastolla, mutta me vähän valikoidaan, että mihin me sitten halutaan mennä. Tällä hetkellä Mariinski-teatterin ulkopuolella, joka on siis varmaan yksi tunnetuimpia venäläisiä teattereita. Me ollaan myös katsomassa balettia Prinsessa Ruususta. Mä en ole ikinä ollut siis katsomassa ammattibalettiesitystä, ja venäläinen balettihan on ihan maailman kuulua. Että odotan innolla, millainen se on. Se on 3 tuntia pitkä ja siinä on 2 väliaikaa, että aika pitkä esitys, mutta tanssijatkin tarvitsee varmasti vähän taukoa. On ollut tosi kiva 3. päivä, ja huomenna meillä on vielä muutama tunti aikaa ennen kuin juna lähtee. Mut joo, mä katon, jos mä pystyn kuvaan tuot sisältöä, en tiedä saaks siellä kuvata, mut katsotaan, jos jotain materiaalia sieltäkin sais sit vielä tähän videoon. Mä oon tällä hetkellä Iisakin kirkossa. Tää on ihan mielettömän hieno. Se on jotenkin niin outoa, koska Suomessa kirkot on niin pelkistettyjä, vaikka nekin on tosi hienoja, mutta sit täällä on niin koristeellista kuin vaan voi olla. Ja tätä kirkkoahan rakennettiin 40 vuotta. Että siitä tuli sit suomalainen sanontakin sitten. Jos joku tietää sen sanonnan, niin laittakaa se tonne kommentteihin. Saatte multa bonuspisteitä, jos tiedätte, että mikä sanonta on kyseessä. Mutta tää on aika hieno kyllä tosiaan. Ihan mahtavaa, hienoja kaikkia pylväitä ja kattomaalauksia ja kaikkea. Ja tää on nyt myös meidän pikapäivä Pietarissa. Tänään lähdetään sitten iltapäivällä takas Suomeen. Nyt on Pietari valoitettu ja mä oon palannut turvallisesti takaisin kotoa Suomeen. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos niin, muista painaa tykkäyspeukkua ja jättää kommentti tonne kommenttilaatikkoon. Ja jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!